Näin tamperelaisena ihmettelen, että Tampereen kaupungilla yli 200 000 ihmistä ei ole yleisessä käytössä tällaisia massakenttiä kuin Virroilla on jopa 3 Virtain Tenniksen hallussa. Nämä vain pitää harjata ja täällä ei riitä, että vahtimestarit ovat sätkällä jossain kopissa ja ottavat muutamat eurot vastaan, vaan täällä edellytetään, että kentät harjataan käytön jälkeen ja vesilotkku on tuolla nurkassa lähellä sisäänkäyntiä käytettävissä, että näin kuumalla ilmalla voidaan kastella kenttää vapaasti. Tätä on omatoimisuus, onko miehissä, naisissa vika vai missä, mutta Virtaalla tämä tuntuu nyt toimivan. Olisiko Tampereenkin syytä ottaa mallia pikkukunnasta, kuinka hommat hoituu? Oikein hyvät terveiset tamperelaisille, tamperelaiselta Virtain tenniskentiltä Olavi Lehto. Ottakaa yhteyttä, kun kaipaatte tennisvalmennusta.